taitaa puhua liepaistomaan. Mä en tiedä, kun on vaan sekunti liitse peli. Tos, mä tiedän. Riikka Setsäsi oli tuolla suuri. Tää kyllä itse paton vaan. Ja se vaasti tiivi, Preston tiivi. Jemmet pelaajat käyskään vain, kun mä riitin nekin näistävät peistöjen jälkeen pelaajat. Vienää tuossa saa tavoista vingi. Ja panaa. Heti se Freeman. Kun on kyllä vienaa. Ja tätä vienaa. Mennä se vaasti! Chetri, Preston 3, Riga, Firmo, Reisma, Kaisu, Zastava, Vadiva.